osallistujille tästä mielenkiintoisesta iltapäivästä. Tässä viimeisessä esityksessä tuli tämä, esimerkiksi tämä lähisuhdeväkivallan puheeksiottomalli, että nämä asiakkaat on varmasti monasti myös kovin moniongelmaisia että ensin niin kuin lähtee siitä, että kunnioittava asenne ja arvostava asenne ja suhtautuminen, ja sitten, että asiat otetaan puheeksi, ja tämä puheeksiotto ja mini-interventio kuuluu kaikille. Sitten, että on se ohjeistus ja menettelytavat siellä käytössä, ja se johdon tuki ja ammattilaiset koulutettu, ja sitten kun alkaa tekemään, niin tuli sekin, että se työtekijänsä opettaa, että sitten on kysyminen aina helpompaa kuin vaan kysyy. Ja nämä hoitopolut ja keneltä kysytään, ketä konsultoidaan, niin ne on tiedossa. Ja sitten myöskin niin se kokonaisvaltaisesti kopin ottaminen tämän asiakkaan tilanteesta juuri kun niitä ongelmia, tämä päihdeongelma voi olla vain yksi ongelma, että selviämisasema varmaan on kanssa siihen suuntaan, että ja tämmöinen moni ammatillisen tiimin käyttäminen, että joudutaan ratkaisemaan kenties asunnottomuusongelmaa ja monia muita ongelmia. Sisäisen turvallisuuden ohjelma julkistettiin 5.10. ja siinä oli siinä julkistamistilaisuudessa eri puheenvuoroja, ja rikoksen torjuntaneuvoston puheenjohtaja, juristi, jonka nimeä en nyt muista, niin kertoi potilaasta, joka oli helsinkiläisessä päivystyksessä ja sairaalassa. Se oli about 70. kerta aika lyhyellä aikajaksolla. Ja sitten siellä oli projekti menossa, jossa joku työntekijä istui hänen sänkynsä laidalle ja kysyi, että mitä sinulle kuuluu, ja alkoi selvittämään tilannetta kokonaisvaltaisesti, ja asiasta oli kulunut vähän yli vuosi, niin kyseinen henkilö oli jo työelämässä, suhteellisen nuori mies, että todella paljon inhimillistä kärsimystä ja yhteiskunnan kustannuksia, että nämä henkilöt ei pyöri pelkästään siellä sote-palveluissa, vaan ne pyörii myöskin muissa yhteiskunnan palveluissa. Se, mitä siinä, kun mä äsken kerroin tästä auditoinnista, jossa mä olin mukana siinä päihdeäitien, niin mitä nämä ihmiset sanoo, että heidän itsetuntonsa oli aivan nollissa, että sekin on niin, että tämmöinen motivoiva ote, mitä tässäkin iltapäivässä on korostettu, niin on varmasti tosi tärkeä. Kiitos teille ja oikein hyvää loppusyksyä ja joulun odotusta.